Puramme myyttiä siitä, että kuntapäättäjä joutuu aina kuntalaisten kusitolpaksi. Seurassani myyttiä on purkamassa Vihreiden pitkäaikainen kaupunginvaltuutettu, ympäristö- ja ilmastoministeri Krista Mikkonen. Tervetuloa. Krista Mikkonen, politiikan on sana kusitolppa tullut. Taisi olla alun perin kansanedustaja Hannes Manninen, joka tämän lanseerasi ja sitten pääministeri Sipilä jatkoi. Onko sinulla tullut kuntapolitiikan uralla vastaan semmoinen tunne, että olet joutunut kuntalaisten kusitolpaksi? No ei mun kyllä kuntapolitiikassa ole tullut sellaista tunnetta. Mentäisi valtakunnan politiikassa? No, valtakunnan politiikassa toisinaan, mutta kyllä sielläkin pääosin, niin vaikka tulee kriittistäkin palautetta, niin ei sellaista varsinaista kusitolppa-oloa kyllä useinkaan tullut. Minkälaista tuo palaute on sitten, kun se on omasta mielestä niin kuin pahimmillaan? No kyllä nyt joskus on ihan tullut semmoisia haukkumiskiroilupuheluitakin siihen liittyen, mutta kyllä niissäkin sitten, kun on lähdetty niin kuin keskustelemaan ja avaamaan sitä asiaa, niin ainakin se ymmärrys on sitten lisääntynyt, että miksi tällaisia päätöksiä on tehty. Tuleeko sulla kotiin mukana niin kuin se kritiikki joskus? Tulee se joskus kotiin mukana. Se on ihan selvä juttu, koska ihminen on kokonaisuus, niin eihän niistä kaikesta irti pääse. Mutta kyllä silloin, kun itselleen pystyy perustelemaan, että miksi päädyin tähän tulokseen, niin sitten jotenkin sen kanssa on helppo elää. Ja totta kai sitten niin kuin esimerkiksi omassa valtuustoryhmässä muiden kanssa, jos usein ollaan oltu samaa mieltä, niin sieltähän sitä tukea sitten saa ja niitä perusteluita voi siellä vielä niin kuitenkin yhdessä käydä läpi ja niin kuin saada uskoa siihen, että kyllä meillä oli tässä vankat perustelut, miksi näin toimittiin. No nyt Krista, on tulossa kuntavaalit ja moni miettii ehdokkuutta, niin pitääkö olla ehdokkaaksi asettua tosi paksu nahka? Ei pidä. Pitää olla niin kuin oma itsensä, tekee mitä tahansa, on sitten kuntapäättäjänä tai missä muussa toimessa, niin se, että jos yrittää olla joku muu kuin oma itsensä, niin silloin yleensä ei tule hyvää. On tärkeää, että saa tukea niissä hankalissa tilanteissa, joita tulee eteen, ja sitten tietysti myös apua ja neuvoa semmoisessa kaikessa uudessa, mikä tulee eteen, mutta ei tarvitse olla paksu nahka, voi kyllä olla ihan oma itsensä. Mikäs valtuutetun työssä on parasta? Parasta on se, että pystyy vaikuttamaan asioihin, pystyy vaikuttamaan, millaista tulevaisuutta rakennetaan omassa kotikaupungissa. Ja kyllä tietysti niin kuin se niin kuin yhdessä tekeminen ja myös ne uudet tuttavuudet, ei vain omasta ryhmästä, vaan myös muista ryhmistä, niin kyllä se laajentaa aika lailla omaa näkemystä ja omaa elämänpiiriä. Eli voitaisiin ajatella niin, että ei joudu pelkästään kusitolvoksi, vaan pikemminkin mukaviin hommiin. Kyllä, mukaviin hommiin. Kannustan kyllä kaikkiin lähtemään mukaan ja siihen, että ei tarvitse niin kuin osata mitään erikseen. Kyllä se niin kuin tehtävä kyllä opettaa matkan varrella ja saa paljon apua ja niin kuin kaikki osaa kyllä, että sitä ei tarvitse